No niin, oikein hyvää iltaa kaikille ja tervetuloa tänne Jyväskylän historiallisen yhdistyksen sekä Jyväskylän yliopiston Tiedettä kaikille -toiminnan yleisöluennolle. Minun nimeni on Petteri Impola ja olen Jyväskylän historiallisen yhdistyksen puheenjohtaja. Ja meillähän yhtenä luentomuotona ovat olleet niin sanotut uutuuskirjaluennot. Ja tänään meillä on ilo saada kaksi tuoretta tutkimusta koskien sotalasten historiaa toisen maailmansodan aikana. Ja kuten varmasti hyvin tiedätte, talvi- ja jatkosodan aikana kymmeniä tuhansia suomalaislapsia lähetettiin ilman vanhempiaan ulkomaille, pääosin Ruotsiin, mutta myös muihin Pohjoismaihin muun muassa. Ja meillä on tosiaan tänään kaksi teosta esittelyssä. Esittelen ne molemmat nyt lyhyesti tässä heti alkuun. Ja ensimmäisenä kuulemme filosofian tohtori Tuomas Laine-Fridgrenin tutkimuksesta nimeltään Sotalasten monet elämät, pohjoismainen lastensiirto ja sen seuraukset, jonka on kustantanut Otava. Ja Tuomas on tutkinut laajasti Unkaria, antisemitismin historiaa sekä laajasti lapsuuden, lasten terveyden, lasten siirtolaisuuden historiaa. Ja Tuomas on myös hiljattain perustetun Lähihistoria-lehden päätoimittaja. No, tämä Tuomaksen teos, jonka kuva on tuossa noista vasemmanpuoleinen, käsittelee nimenomaan sotalasten sekä sitä, että he lähtivät sotalapsiksi, mutta erityisesti sitten näiden lasten ja heidän perheidensä kokemuksia. Niin siellä Ruotsissa oloaikana kuin sitten sieltä Suomeen palattuaan. Ja nimenomaan tämmöistä kokemushistoriaa. Ja Tuomas sitten haluaa tämän suomalaisten sotalasten kokemukset liittää laajemmin osaksi tämmöistä Euroopan historiaa maailmansotien aikana ja laajemmin osaksi siirtolaisuuden historiaa nimenomaan tuolla maailmansotien aikana. No, sitten meillä on toisena kirjana tänään esittelyssä filosofian tohtori Ossi Pärnilän teos Vaarassa mennen ja tullen, talvisodan sotalapset Norjassa. Ja tämä kirja nimenomaan muistuttaa siitä, että sotalapsia ei lähtenyt ainoastaan sinne Ruotsiin, vaan heitä lähti talvisodan aikana myös tuonne Norjaan, josta sitten seurasi erilaisia vaiheita, kun sitten hyvin tiedätte, että Saksa hyökkäsi sitten myöhemmin Norjaan, niin näitä lapsia sitten lähdettiin sieltä Norjasta pelastamaan. Jahas. Tämän sotalapsi-teeman lisäksi Ossi on tutkinut Irlannin historiaa laajasti sekä ollut toimittamassa muistelmia ja sukukirjoja. Edetään tässä luennon aikana niin, että molemmat herrat pitävät putkeen noin 40 minuutin esittelyn siitä omasta kirjastaan ja sitten meillä jää hyvin loppuun aikaa kysymyksille ja keskustelulle. Ja meitä on tosiaan täällä salissa mukavasti paikalla ja sitten meillä on tässä myös etäyhteys, ja sitä etäyhteyden päästä voi kirjoittaa myös kysymyksiä ja kommentteja sinne etäseurannan chattiin, niin luetaan niitä sitten tässä luennon aikana. Ja herroilla taisi myös olla täällä kirjaa myytävänä sopuhintaan, niin niistä voidaan sitten keskustella luennon päätteeksi. Mutta nyt minä toivotan tervetulleeksi Tuomas Laine-Fridgrenin esittelemään kirjaansa. Ole hyvä. Kiitos. No niin, hei vaan kaikille täällä salissa ja tietoniekkasalissa ja siellä kodeissa ja missä kuuntelettekin kahviloissa tätä esitelmää, näitä esitelmiä. Mä menen suoraan asiaan, aloitan lukemalla pienen pätkän tästä mun kirjastani ihan heti alusta. Kivitalo Savonlinnassa syyskuussa 1945.
Rappokäytävässä leijaileva ruoanhaju. 6-vuotias Jaakko Jaatinen on palannut Ruotsista ja tapaa pian äitinsä, jonka kasvoja hän ei enää muista. Takana on useita päiviä Itämerellä yhdessä pikkusiskon kanssa ja junamatka, jonka päämääräksi Jaakko kuvitteli Sortavalan. Sinne jääneestä lapsuuden kotikylästään hän muistaa leikkitovereita ja 4-vuotiaana hiekasta esiin kaivamaansa kenttälapion. Matkalla hän lohduttaa itkua tihrustavaa siskoaan sepittämällä pienen lorun, jossa juna saapuu tutulle asemalle. Nu kommer tuffa tåget till Sortavala, tuff, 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 Jaakko runoilee, kunnes tilanteesta liikuttunut saattaja täti kertoo karun totuuden, Sortavalaa ei enää ole. Yhdessä tuumin he kiipeävät portaat ylös ja soittavat ovikelloa. Äiti Marjan, pikkusisko Marjatan ja muutaman Sortavalasta tuodun lehmän kanssa aloitellaan uutta sodan jälkeistä elämää Parikkalassa. Ensin on pieni mökki, jossa elelee toinenkin karjalaisperhe. Asutaan kolmistaan keittiössä ja talven tulee lähistöllä asuva Eno veistää Jaakolle sukset. Siskon kanssa juttu luistaa ruotsiksi, mutta äidin kanssa he eivät puhu samaa kieltä. Aamuhämärissä navettapolulla syntyy ensimmäinen ymmärryksen hetki. Äiti osoitti taivaalle ja sanoi kuu, ja mä sanoin kuu. Ja sitten navetassa mä sanoin kuu. Siitä äiti oppi, että Ruotsissa kuu tarkoittaa lehmää. Ja sitten mullakin sytytti. Ikääntyneen Jaakon muistikuvissa yhteiset sanat äidin kanssa löytyvät askel kerrallaan pikkuhiljaa. Seuraa muutto Keski-Suomeen. Monien muiden Sortavalasta kotoisin olevien tapaan Jaatisten pieni karavaani liikkuu kohti Jyväskylän seutua. Evakkoperheelle osoitetaan paikka pienen kylän suurimmasta talosta, mutta talon vaikutusvaltainen isäntä puhuu itsensä vapaaksi vastuusta ja kieltäytyy majoittamasta heitä. Seuraavat 2 vuotta he asuvat pienessä yhteistaloudessa, toisen sotalesken kanssa. Isännän toiminta synnyttää katkeruutta ja ahtaus vaatii jatkuvaa sopeutumista, mutta sittenkin tullaan toimeen. Syksyllä 1946 Jaakko menee kansakouluun. Jotkut koulutovereista vinoilevat hänelle, koska hän yhä pudottelee suomen sekaan ruotsin kielen sanoja. Toiset puolestaan ovat uteliaita kuulemaan ulkomaille pääseen kaverin kokemuksesta. Toukokuussa 1948 koittaa pitkään odotettu muutto omaan kotiin. Sotaleskenä äiti saa valmiiksi kynnettyä peltoa ja palan metsää Jyväskylän maalaiskunnan Leppälahdesta. Mutta kestäisi vielä aikansa ennen kuin perille kulkisi tie. Nyt äiti, lapset ja 2 lehmää matkustavat kiskoja pitkin ja astuvat pakaseineen kyydissä sivuraiteella. Jaakon mieleen on lähtemättömästi jäänyt 5 kilometrin matka äidin perässä kompuroiden kivikkoisen keskisuomalaisen metsän halki uuteen kotiin, niin myös tunne siitä, että sai viimein kävellä omalla maalla. Siellä Ruotsista ummikkona palannut pikkupoika ryhtyy 9-vuotiaana suomalaisen maalaistalon isännäksi. No niin, tosiaan, niin kuin Petteri tuossa totesi, niin tässä ollaan tämän meidän historiassa aika tutun, mutta toisaalta ehkä tuntemattoman aiheen äärellä. Toisen maailmansodan aikana 10 000 suomalaislapset matkustivat ilman vanhempia Ruotsiin tai Tanskaan, osa myös Norjaan. Skandinavian maat tarjosi humanitaarista apua, joka merkitsi lapsille usein parempaa hoivaa ja terveyttä sekä korkeampaa elintasoa kuin suomalaisella sota-ajan yhteiskunnalla oli tarjota, mutta se tarkoitti myös toistuvia ympäristövaihdoksia ja yllättäviä irtautumisia tutuista turvallisista ihmisistä, eläimistä ja paikoista. Moni lapsi matkusti useita kertoja maasta toiseen niin, että irtautumisesta ja liikkeellä olosta muodostui yksi lapsuuden ja varaisnuoruuden peruskokemuksista. No, tässä kirjassa mä keskityn näiden paljon matkustaneiden lasten ja monia muutoksia kokeneiden lasten elämään ja elämän piireihin, heidän lapsuutensa kokemushistoriaan. Mä liikun heidän jäljillään 1940-luvun suomalaisissa ja ruotsalaisissa maisemissa, kylissä ja kaupungeissa. Mä oon kiinnostunut siitä, minkälaisia asioita he matkoillaan kokivat ja myös siitä, miten heidän elämänsä jatkui sodan jälkeen. Mä kerron myös laajemmin 40-luvun suuresta lastensiirrosta ja sen monista seurauksista, lapsia koskevista päätöksistä, virhearvioista ja laiminlyönneistä, ihanteista, toiveista ja pettymyksistä, myös lapsille läheisistä ihmisistä, suomalaisista ja ruotsalaisista perheistä. No, tässä esitelmässä mä kerron hiukan enemmän tämän kirjan sisällöstä. Ajatus on, että mä vähän niin kuin puhun siitä, että miten tämä ehkä eroaa aikaisemmista kirjoista. Tästä aiheesta on ilmestynyt paljon varsinkin erilaisia muistelmia.
Pertti Kavenin väitöskirja ja Pertti Kavenin kirjat on ehkä tunnetuimpia tätä aihetta käsitelleitä teoksia. Sitten on Heikki Salmisen lisensiaatin työ, yksittäisiä artikkeleita, mutta siihen ne sitten jääkin. Eli tavallaan on paljon erilaisia kirjoja, mutta kuitenkin melko vähän tutkimusta. No, mä aloitan nyt puhumalla hiukan siitä, että mitä kirjani otsikossa mainittu pohjoismainen lasten siirto tarkoittaa. Eli minkälaisia merkityksiä mä pyrin sillä välittämään. No ensinnäkin tietysti tämä pohjoismainen lasten siirto tarkoittaa nyt tätä ilmiötä, tätä tapahtumaa, että siirretään lapsia ilman vanhempia Ruotsiin, Tanskaan, myös Norjaan. No totta kai talvisodan aikana myös pienet lapset meni äitinsä kanssa, mutta näin niin kuin yleisesti ottaen ajatus siitä, että ilman vanhempia lähetetään lapsia toiseen maahan toista kieltä puhuvien ihmisten pariin. No mä kuvaan tässä kirjassa tämä operaatio eri vaiheita, perusteluja, motiiveja ja hiukan operaatioon liittyviä kiistoja ja kritiikkiäkin ja tätä niin kuin politiikkaa, mitä tähän liittyy. No sitten tämä lasten siirtotermi, sehän on tämmöistä, se on aikalaistermi, se kuulostaa tavallaan aika semmoiselta byrokraattis-tekniseltä ja mä tarkoituksella käytän sitä juuri sen takia, että se ehkä herättäisi ihmiset miettimään, että niinkö niitä lapsia vaan siirrellään. Että se on melkein miltäpä sellainen kiertoilmaus, jos mietitään, että mitä lapset ja heidän perheensäkin kokee oikeasti siinä kohtaa, kun vain siirrellään lapsia. Että se on ikään kuin käytön sitä ihan tarkoituksella. No, pohjoismaista lastensiirrosta kirjoittaessa, niin mä haluan myös liittää sen osaksi niin kuin muita sen ajan Euroopan maailmansotien ajan Euroopan evakuointeja ja lastensiirtoja ja tämmöisiä hankkeita, erilaisia humanitaarisesti perusteltuja hankkeita, koska tämä ei ollut sikäli uniikki, eli lapsia on historian aikana liikuteltu hyvin monenlaista syistä ja esimerkiksi yli valtionrajojen tai valtamertenkin lähetettyjä sotalapsia oli Espanjan sisällissodan aikana 1936-1939 Neuvostoliittoon, Meksikoon tai Iso-Britannian kuljetetut lapset, tai sitten Keski-Euroopan juutalaislapset, joita kuljetettiin 30-luvun lopulla Iso-Britannian niin sanotun Kindertransport-projektin yhteydessä, ja monet muut vastaavat. Sitten tietenkin Englannissa, Saksassa, Ranskassa satoja tuhansia lapsia evakuoitiin kaupungeista erilaisissa poliittisissa ympäristöissä sitten niin kuin pommituksia ja sota-ajan kurjuutta pakoon, ja nämäkin evakuoinnit tarjoaa vertailukohtia sitten tämän Suomen tai pohjoismaiselle lastensiirrolle, joskin niissä lapsia ei siirrettykään sitten toisiin valtioihin. No sitten kolmanneksi me viittaan pohjoismaisella lastensiirrolla siis ehkä ennen kaikkea siihen, että miten tämä on ehkä Ossikin voi tähän palata omassa esitelmässään, en tiedä, mutta tavallaan tämä pohjoismaisuus on tässä kiinnostavaa, että tuntuu siltä, että mitä enemmän alkoi tutkimaan, että tässä on kyse tämmöistä niin kuin pohjoismaista hankkeesta ihan käytännönkin tasolla, että junat kulkee ja organisaatiot pyrkii toimimaan yhdessä ja lääkärit toimii yhdessä ja tämmöistä niin kuin pohjoismaista solidaarisuutta, pohjoismaista politiikkaa, pohjoismaisia intressejä, myös yhteispohjoismaista vanhemmuutta ja huoltajuutta, mitä mä olen yrittänyt tuoda tässä kirjassa myös esille. Eli tämmöistä niin kuin tiettyä niin kuin jaettua vanhemmuutta, joka sitten osittain ajaa karille tietyssä mielessä sitten sodan jälkeen kylläkin. Mutta okei, mä sanon ihan vähän tästä taustasta. Suomalaisten lasten evakuointihanke kasvoi mun tulkinnan mukaan 30-luvulla lisääntyneen pohjoismaisen yhteistyön maaperästä, mutta se juuret oli poliittisesti tiukasti Ruotsissa. Nimittäin talvisota synnytti Ruotsissa yhteiskunnallisen solidaarisuuden aallon Suomea kohtaan, joka oli demokraattinen naapurimaa joutunut Neuvostoliiton hyökkäyksen kohteeksi. Ja siinä kohtaa ensimmäiset aloitteet suomalaislasten kuljettamisesta länsinaapurin tuli vaikutusvaltaisilta ja verkostoituneilta humanitaarisilta toimijoilta, erityisesti naisilta. Ja näkyin heistä oli Espanjan sisällissodan lapsia jo auttanut Maja Sandler, hiljattain eronneen ulkoministeri Rickard Sandlerin puoliso. Ja että Ruotsissa suomalaislasten auttaminen oli myös sisä- ja ulkopolitiikkaa sikäli, että talvisota oli synnyttänyt maassa poliittista kuohuntaa. Poliittinen johto, ehkä tiedätte historian, omaksui tiukan puolueettomuuslinjan. Virallinen Ruotsi ei tarjonnut aseapua. Tämä herätti myös kritiikkiä paljon Ruotsissa omien kansalaisten keskuudessa, niin Ruotsin johtavat poliitikot ajatteli, että ehkä tämmöiset tunteisiin vetoavat lastensiirrot voisivat olla omiaan lieventämään
Ruotsin puolueettomuuspolitiikkaan kohdistunutta vastustusta. Ja tämä on yksi kulma tähän lastensiirtojen käynnistymiseen, tämmöinen sisäpoliittinen ajatus siitä, että lasten kuljettaminen Ruotsiin kanavoisi kansalaisten auttamishaluja poliittisesti turvallisiin ja tarkoituksenmukaisiin uomiin. No, suomalaiset otti tarjotun avun vastaan ja hankkeeseen vaadittava organisaatio syntyi niin Suomessa kuin Ruotsissa hyvin nopeasti. No sitten kesällä 1941 syttyi jatkosota, niin sen seurauksena evakuoinnit käynnistyi uudelleen, mutta siinäkin kohtaa niin kuin Suomessa ajateltiin, että ei nyt ehkä olisi välttämätöntä, että onko se nyt pakko lähettää niitä lapsia sinne Ruotsiin. No, mutta nyt sitä paitsi Ruotsissakin oli avustustoiminnan poliittinen ja diplomaattinen konteksti hyvin toisenlainen, että kun talvisodassa me oltiin niin kuin yhteispohjoismaissa demokratian puolustamisen rintamassa, mutta nyt Suomi taistelee natsien kanssa rintarinnan, niin hyökkää rajan yli syvälle Itä-Karjalaan. No, pohjoismaisten suhteiden kannalta tämä asetelma oli hyvin sensitiivinen moraalisesti, poliittisesti, mutta silti Ruotsissa haluttiin yhä vaalia hyviä pohjoismaisia suhteita ja vahvistaa mielikuvaa auttavasta naapurimaasta, vaikkakin tämä Suomen liittolaisuus Saksan kanssa on hämmentävää. Ja lisäksi länsiliittoutujathan katsoi, että Suomen auttaminen, esimerkiksi ruoka- ja vaateavun lähettäminen Suomeen, niin se edistää vihollisen asiaa. Joten sitten loppuvuodesta 1941 varmistuu tämä, että Ruotsi ei voi lähettää apua Suomeen lapsille tai yleensä perheille, mutta lasten avustamista Ruotsin maaperällä on mahdollista jatkaa ja kehittää edelleen. Ja samaan aikaan nämä lastensiirtojen kannattajat Ruotsissa vaikuttaa mielipiteisiin lehdistössä, radiossa, yksityisten kontaktien kautta. He luottaa siihen, ettei talvisodan aikana innostus ollut hiipunut ja ruotsalaiset sitten yhä haluaa hoitaa suomalaisia lapsia. Ja voi sanoa, että lastensiirrosta muodostui tässä kohtaa niin kuin tämmöisen Ruotsin tarjoaman humanitaarisen avun poliittinen kärkihanke. Syntyi erikoinen asetelma, jossa asenne tarjottuun apuun Suomessakin oli tämmöinen hyvien pohjoismaisten suhteiden ilmapuntari. Elintarvikepulan oloissa ja hyvien naapurisuhteiden valmiseksi lapsia ryhdyttiin sitten lähettämään länsinaapurin yhä enemmän. No, lyhyesti jatkosodan lastensiirrot toteutui kahtena suurena aaltona. Ensimmäiset kuljetukset alkaa pienimuotoisina syyskuussa 1941 ja kasvaa sitten laajamittaisiksi evakuoinneiksi 1942. Sitten juhannukseen mennessä Ruotsiin puolen vuoden aikana siinä on matkustanut yli 17 000 lasta. Ja on syytä muistaa myös se, että jatkosodan ensimmäinen lastensiirto ei johtunut pelkästään sodasta. Se oli myös yhteispohjoismainen lastensuojeluhanke, jonka julkilausuttuna tarkoituksena oli turvata köyhien suomalaislasten hyvinvointi. Ja sitten lisäksi Suomessa viranomaiset esitti lastensiirrot vastauksena myös toiseen ajankohtaiseen haasteeseen, eli Karjalan jälleenrakentamiseen. Tätä mahdollisuutta lähettää lapsi Ruotsiin tai Tanskaan mainostettiin myös sillä ajatuksella, että jälleenrakentajaperheiden äidit, jotka menee Karjalaan jälleenrakentaa, voisivat halutessaan lähettää alle kouluikäiset lapsensa ulkomaille hoitoon. Eli tämän tyyppinen asetelma myös. No sitten on toisen tyyppiset evakuoinnit jatkuu sitten helmikuun 1944 kaupunkipommituksista. Jatkuu pitkälle syksyyn ja seuraavaan vuoteen. Rajummat pommitukset Helsingissä ja siitä lähteekin sitten muutaman viikon sisällä 5000 lasta Tornio-Haaparannan raja-aseman kautta 9 pitkänä junaletkana Ruotsiin. Paljon lapsia myös lähtee Oulusta, Turusta ja Kotkasta. Ja yli 16 000 lasta helmikuusta kesäkuuhun. Taas tämmöinen niin kuin 5 kuukauden rypistys siinä. 15 000 junalla ja 1000 lentokoneella. Ja sitten vielä Karjalan alueella lähettäminen Ruotsiin kiihtyy ennennäkemättömästi. Neuvostoliiton kesäkuun 1944 suurhyökkäyksen seurauksena sodan aikana Kannakselle palanneet perheet, suvut evakuoitiin 10 päivässä Puna-armeijan rajun hyökkäyksen tieltä. Ja siinä sitten tuhannet karjalaislapset lähtee Ruotsiin joukkopaon seurauksena joko heti tai sitten myöhemmin syksyllä. Eli niin kuin tässä mun kirjassa on yksi luku, joka käsittelee karjalaisperheiden valintoja, niin mä siinä niin kuin osoitan, että sitten vielä joulukuussa 1944 tämä yksi perhe, mitä mä tässä käsittelen, niin lähettää lapset Ruotsiin tai 2 lasta Ruotsiin, koska vaikka siinä ei ole enää kyse suoranaisesti siitä evakuoinnista pommituksen tieltä, vaan vaikeista olosuhteista siellä evakkona siellä kotirintamalla. Ja se on sikäli niin kuin kiinnostava tarina, kannattaa lukea.
No tiivistäen pohjoismaiset lastensiirrot eivät siis edenneet suoraviivaisesti, vaan monien vaiheiden kautta ja sodan muuttuvia tilanteita seurailleen. Ja voi sanoa, että lapsia koskeviin päätöksiin vaikutti monenlaiset tekijät, Ruotsista tulleet avuntarjoukset, poliittiset intressit, pohjoismaiset suhteet, sodan käänteet, mutta myös lastensuojelun tarpeet sekä kotirintamalla eletty arki tulevaisuutta koskevina pelkoineen ja toiveineen. Ja tosiaan mä oon tässä kirjassani pyrkinyt tuomaan aiempaa enemmän esille juuri tavallisten perheiden ja äitien näkökulmaa siihen, että millaisista oloista niitä lapsia sinne ulkomaille lähetettiin. Ja tässä on, tämä johtuu siitä, että mä törmäsin semmoiseen mielenkiintoiseen aineistoon, jossa on tuhansia usein äitien lähettämiä kirjeitä niin sanotulle lastensiirtokomitealle tai muille viranomaisille, jossa he usein aika seikkaperäisesti kertoo siitä omasta arjestaan ja haluaa ikään kuin sillä arjella perustella sitä, että lapsia voitaisiin lähettää. Tai sitten, että jos lapset on jo Ruotsissa, että niitä ei vielä palautettaisi takaisin. Ja ne on tosi koskettavia ja semmoisia puhuttelevia yhteiskuntahistorian lähteitä sikäli, että niissä niin kuin seikkaperäisesti, ja kokemushistoriallisia lähteitä sikäli, että niissä tosiaan seikkaperäisesti kuvataan ihan vaikkapa sitä, että miten joku mies ei ole kestänyt tilannetta ja on alkanut juopottelemaan ja se on sietämätöntä, tai miten lapsenhoitohuolet 8 henkisessä perheessä käy liian raskaiksi ja niin edelleen. Ne on todella mielenkiintoisia lähteitä. No sitten kun mä katsoin sitä laajemmin sitä 30-40-luvun suomalaisen yhteiskunnan taloutta ja tavallaan sitä yhteiskunnan tilaa, niin käy selväksi se, että lasten lähettäminen Skandinavian maihin oli tavallisille perheille, kuten myös monille lastensuojeluviranomaisille, uusi mahdollisuus ratkaista ongelmia, jotka liittyy lasten hyvinvoinnin turvaamiseen, mutta suuri osa ongelmista oli jo vanhaa perua, esimerkiksi kuten yleinen köyhyys tai rikkinäiset perheet tai tämän tyyppiset asiat, mutta ne kärjistyi hankalissa sodanoloissa. Eli lastensiirtohankkeen käynnistyminen laajensi sosiaalisen hoivan horisonttia, kun mahdollisuus lasten lähettämiseen ulkomaille avautui, niin tavallaan samalla myös muuttui käsitykset siitä, että miten näitä lapsia voisi auttaa. No, Suomi oli toisiin Pohjoismaihin verrattuna köyhä maa. Lasten kasvuympäristöjä määrittelivät niukkuus, runsas työnteko, taudit, sairaudet ja elämän hauraus ja epävarmuus. Lapsikuolleisuus oli eurooppalaisittain poikkeuksellisen yleistä etenkin maaseudulla. Tuberkuloosi, vakavat lastentaudit, sairastui huomattavan paljon lapsia ja valtakunnallisesti kattavaa lasten ja äitien terveydenhuoltoa alettiin kehittää todenteolla vasta sota-aikana neuvolajärjestelmän myötä. Ja sitten on vielä tämä elintarvikekriisi jatkosodan ensimmäisenä talvena. Kun Suomi oli aiemmin tuottanut 90% kuluttamastaan viljasta, niin nyt menetetään Karjalan vilja-aitta. Karjalainen siirtyväki muuttuu tuottajista kuluttajiksi. Ulkomaankaupan olosuhteet muuttuu, kun Saksa valloittaa Tanskan ja Norjan. Sitten vielä Itämeri jäätyy joulun alla 1941. Joten siis tilanne on monin tavoin aika kriittinen. Ja mä oon tähän kirjaan voinut näistä sadoista kohtaloista, mitä mä oon niin kun tullut sillä vastaan, niin olen voinut nostaa vain muutaman valitettavasti, koska tila ei riitä. Esimerkiksi tässä nyt on kersantti Ingman, kirjoittaa lokakuussa 1941. Oli huomannut siis Sanomalehdessä uutisen Ruotsin tarjoamista mahdollisuuksista. Hän halusi lähettää nuoremman tyttärensä Ruotsiin vedoten vaimonsa keuhkotautiin, ravintopulaan, Helsingin jatkuviin ilmahälytyksiin. Erityisen huolen aiheena oli vaimon sairauden vaikutus lapsiin. Kiljavannummen tuberkuloosiparantolassa hoidettavana ollut puoliso oli kuulemma laihtunut 15 kiloa. Kaiken lisäksi tytär oli ilmahälytysten vuoksi kovin rauhaton ja heräsi öisin huutamaan äitiä. Kersantti Ingman oli vakuuttunut siitä, että hänen heikkoverinen tyttärensä saisi Ruotsissa kaipaamansa lepoa ja rauhaa, parempaa hoitoa kuin Suomessa. Jos matkustaminen ulkomaille ei olisi mahdollista, myös paikka Suomessa maaseudulla kävisi. Eli ihmiset punnitsivat tätä tällä tavalla, että Suomessakin voisi olla parempi paikka, mutta ehkä ulkomaillakin, eli jotenkin samalla viivalla. No 17-vuotias Aino Vesa, 17-vuotias tyttö kirjoitti perheensä suurista hankaluuksista joulukuussa 1941. Siteeraan Ainoa.
Meidän perhelukumme on 9 lasta ja äiti ja isä. Isä ja vanhin veli ovat olleet rintamalla 6 kuukautta ja äiti on sairaalassa ollut 4 kuukautta. Hänellä on ollut lavantauti ja heti perään tuli keuhkopussin tulehdus ja hän joutunut olemaan näin kauan sairaalassa ja on edelleenkin eikä tiedä milloin hän pääsee pois. Joten elämämme on hyvin vaikeata, kun me lapset olemme aivan keskenämme ja minä vanhimpana sisarena joudun kaikesta huolehtimaan. Aino pyysi sitten kohteliaasti, että 7-vuotias Erkki saisi mahdollisuuden lähteä Ruotsiin, jossa hän oli asunut jo talvisodan aikana. Rouva Mankel Ruotsissa oli pyytänyt kirjeessä Erkkiä lähtemään, että hän oli heidän talvisodan aikainen hyväntekijänsä, niin kuin Aino totesi. Ja nyt tämä Aino anoo, että jospa se 7-vuotias Erkki saisi lähteä näistä 9 lapsesta. No tosiaan tämän kirjan tarkoituksena on tuoda esille lasten ja heidän ympärillään olleiden ihmisten, suomalaisten ruotsalaisten perheiden, lapsia matkalla saattaneiden aikuisten ja sosiaalityöntekijöiden kokemuksia ja ääniä. Ja mä oon yrittänyt niin kuin maalata kuvaa siitä, että kuinka monin tavoin tämä lastensiirto kosketti niin kuin lapsia ja yhteiskuntaa. Eli tämän kirjoitusprosessin aikana mä niin kuin heräsin siihen ajatukseen, että kun me puhutaan 70 000 lapsesta, niin se on se vaikutus yhteiskunnassa niin kuin paljon laajempi, koska lapsilla on sisaria, sisaruksia, vanhempia, isovanhempia, enoja, tätejä, setiä ja kotieläimiä ja rakkaita eläimiä ja kaikkia, joita se koskettaa tämä asia. Että se on sikäli tämmöinen iso yhteiskunnallinen ilmiö pienessä maassa. Eli ja toisaalta huomasin myös sen, mun kirjassa on yksi kuva ruotsalaisista kavereista saattamassa tätä suomalaista ystävänsä juna-asemalla, kun se lähtee 1947 takaisin Suomeen. Ja se on tosi koskettava kuva, kun ne ruotsalaiset kaverit on saattamassa. Se on ollut monta vuotta siellä Ruotsissa ja nyt se kaveri joutuu lähtemään ja toinen kaveri jää Ruotsiin. Sekin on aika koskettava. Eli tämä hanke synnyttää synnyttää uusia ihmissuhteita ja sitten rikkoo niitä. Sinänsä semmoista erikoista yhteiskuntasuunnittelua voisi sanoa. No, ei mennä siihen nyt. Lapsuuden historian tutkimuksessa on aina hienoa, jos vastaan tulee lasten itsensä kirjoittamia tekstejä tai esimerkiksi kuvia. Eli tässä kirjassa on täällä esilehdillä on Ritva Suokas, 8-vuotias Ritva Suokas piirsi paljon kuvia ja lähetti kotiin perheelleen. Ja tässä esimerkiksi on kuva hänen äidistään, jonka hän piirsi Ruotsissa ja lähetti kotiin. Muisteli, miltä äiti näyttää ja sitten piirsi hänestä kuvan. Ja on aina semmoista näin lapsuuden historian tutkijan kannalta niin kuin kiinnostavaa, jos löytyy lasten itsensä kirjoittamia juttuja. Niin mä luen nyt tämän kaksi Ritvan kirjoittamaa kirjettä. Niitä on paljon, kyllä, tai useita. Mä luen nyt ensimmäisen. Rakas äiti, miten äiti voi? Minä voin kyllä hyvin. Pekka ei pääse samaan paikkaan. Äiti, minun nimipäivät ovat huomenna. Täällä on yksi kiltti sairaanhoitaja. Hän antoi minun kirjoittaa äidille. Täällä on kovin huono saada postimerkkiä. Sitä varten minä en voinut kirjoittaa äidille. Mutta kun se täti antoi minulle postikortin, niin minä kirjoitin. Minä sain 1 sedältä ruotsalaista rahaa, että sain ostaa karamellia. Minulla on kovin ikävää äitiä ja isää. Meidät pestiin Tukholmassa oikein kivassa saunassa. Se täti, joka antoi minulle tämän kortin ja mustekynän, niin se otti monta kertaa Pekkaa ja minua syliin. Minulla oli niitä kipeitä jalassa, niin se ruotsalainen täti laittoi siihen lääkettä. Niin minä kun sanoin ruotsiksi kiitos, niin se sanoi, että tak. Sitten toinen kirje. Rakas äiti, miten äiti voi? Me voimme kyllä hyvin. Kun me ensimmäisenä päivänä menimme siihen taloon, niin se heti antoi meille omenaa. Tämä talo on komea. Minä en voinut vielä lähettää joulukorttia, mutta huomenna minä kirjoitan. Se täti ja setä ovat rikkaita. Kyllä me ollaan saatu karamelleja paljon. Minä ja Pekka olemme jo vähän osanneet ruotsia. Minulla on joskus kovin ikävää äitiä.
Me nukutaan Pekan kanssa yläkerrassa, eli Pekka pääsikin se maanpaikkaan nyt sitten. Minusta on hauska vuotella joulua. Täällä saa joka päivä sellaista leipää, että se on niin hyvää kuin pullaa, ja se onkin sellaista pullaa kuin oikea pulla. Kyllä täällä on hyvää ruokaa. Voi kun me käytiin kaupungissa, niin kyllä siellä oli kangasta, vaikka kuinka paljon. Me ollaan saatu hyviä rinkilöitä. Meillä on hyvä sänky. Kyllä meillä oli hauskaa, kun me mentiin sänkyyn. Täällä on sisällä ulkohuone. Ja täällä on pitkät raput ja niin pitkä matto, ainakin 0,5 kilometrin pituinen. Heillä on vaikka kuinka paljon omenoita. Kyllä se täti ja setä ovat kilttiä ja niin edelleen. Eli se niin kuin on mielenkiintoista miettiä, että miksi hän kirjoittaa näin. Eli ensinnäkin hän haluaa vakuuttaa äidille, että heillä on kaikki hyvin. Ja on mielenkiintoista tulkita näiden lasten ajatuksia näistä kirjeistä, sanotaan näin. Mutta nämä kirjat on tästä nyt irrotettu kontekstista, eli yhteydestään, että jos törmäätte, lainaatte tai kirjan tai muuta, niin tästä voitte sitten nähdä, että mistä tässä on kysymys tämän Ritvan hommissa ja mihin Ritva lopulta päätyy. No tässä nyt luennon loppupuolella mä palaan siihen, mitä Petterikin mainitsi, että mä tässä kirjassa aika paljon käsittelen niin myös sodan jälkeisiä asioita. Mä en siis nyt tässä puhu Ruotsiin jääneistä lapsista. Mä totean siellä kirjan ihan lopussa, että tämä on semmoinen asia, mikä pitäisi suomalaisen historiakirjoituksen ottaa haltuun paremmin, ne Ruotsiin jääneet tuhannet lapset. Mutta mä puhun nyt tässä niistä, jotka palasivat Suomeen. Ja aika paljon tässä kirjassa puhun heidän sopeutumisongelmistaan ja hyvistä ja huonoista kokemuksistaan. No, sodan jälkeisessä Suomessa odotti ympäristö, joka saattoi olla hyvin kokonaisvaltaisesti toisenlainen kuin mihin oli ulkomailla tottunut. Esimerkiksi asuttua Ruotsissa nyt vaikka sitten 4 vuotta 3-vuotiaasta 7-vuotiaaksi tai 5 vuotta 4-vuotiaasta 9-vuotiaaksi. Voitte kuvitella, mitä tarkoittaa tällainen muutos lapselle. Tai en tiedä, voitteko kuvitella. Minä ehkä voi täysin kuvitella itse sitä, mutta voin yrittää ihmetellä. Tosiaan, tosi moni Ruotsiin lähetetyistä lapsista oli asunut erossa biologisesta perheestä huomattavan pitkään, eli 2-3 vuotta ulkomailla asuneita oli yli 6500, 3-4 vuotta asuneita oli yli 5000 ja 4-5 vuotta asuneitakin oli yli 3100. Eli huomattavan paljon lapsia, jotka asuu siellä useita vuosia. No, mä oon halunnut näitä sodan jälkeisiä vaiheita nostaa sen takia tässä esiin, koska oikeastaan mun kirjan yksi teeseistä on se, että me puhutaan paljon tietenkin näistä rankoista eroista, ja on kuultu ja se on kokemuksellisesti se on varmasti usein se todella hankala asia käsitellä ihmisellä, toistuvat erokokemukset ja näin. Mutta sitten mä väitän myös sitä, että näiden paluumuuttajien, Suomeen muuttajien lapsuuteen ja kasvuun on vaikuttanut myös paluumuuton jälkeiset kokemukset lapsuuden ja nuoruuden aikana. Eli perheiden elämäntilanteet, vanhempien valinnat, perheet, muuttuneet perheet, erilaiset koulupolut, koulut, opettajat, lasten ja nuorten kaverisuhteet sekä erilaiset jälleenrakennusajan kasvuympäristöt. Eli miten nämä lapset on kohdattu, kun ne on palannut sieltä ulkomailta. No, mä uskonkin, että lasten sodanjälkeisiä polkuja tutkimalla voisi paljastua jotain tärkeää siitä, että miksi toisilla asiat on tuntunut menevän hyvin ja toisilla sitten ihan pieleen, ihan huonoon suuntaan. Toiset pärjäs paremmin, toiset huonosti. Kohta mä kerron, mitä se esimerkki huonosti pärjäämisestä voi esimerkiksi olla. No, paluumuuttajalasten yhteiskunnan kohtaamiseen, kun me tarkennetaan, me varmaan voidaan nähdä epäonnistunutta kotouttamista, ymmärtämättömyyttä ja empatian puutetta, mutta myös onnistuneita kohtaamisia. No, joskus lasten ongelmat oli tosiaan hyvinkin hankalia. Tässä luennon ihan lopussa mä puhun hiukan Järvilinnan pojista, joka on yksi mun kirjan luku. Moni ehkä tietää Järvilinnan Laukaassa pahantapaisten poikien vastaanotto, koti, kasvatuslaitos. Taidelaitoksena toimi pitkään, en tiedä onko nyt myyty, oli myynnissä. Tutkiessani mä tutkin alun perin muita tarkoituksia varten näitä Järvilinnan arkistoja, näiden poikien oppilaskortteja. Ja mä huomasin nopeasti, että niiden monien poikien taustalla oli kokemuksia Ruotsissa tai Tanskassa asumisesta sodan aikana. Mä ryhdyin sitten selvittämään asiaa lisää, niin siinä 4 vuoden jaksolla Järvilinnassa asui eripituisia jaksoja, ainakin 60 tämmöistä sotalasta.
näitä poikia koskevissa asiakirjoissa esiintyy hyvin yleisesti viitteitä monenlaisista hankaluuksista, kouluongelmista, rikkinäisistä perheistä, väkivallasta, vaikeuksista virkavallan kanssa, kaikenlaista hölmöilyistä. Sitten joskus niistä aineistoista on luettavissa poikien tunteita, kuten seuraava laitoshuoltaja lyhyt toteamus osoittaa. Siteeraan, hän rukoilee hyvin mielellään ruotsalaista iltarukousta, vaikka on sen jo osaksi unohtanut. Tuntuu siltä, kuin tähän liittyisi jotain valoisia ja pojan mieltä tyynnyttäviä muistoja. Ja tämä 10-vuotias poika oli yksi niistä paluumuuttajista, jotka sitten varttui nuoriksi aikuisiksi valtion koulukodissa. Eli tämä Järvilinna oli siis sellainen paikka, jossa lapset tutkittiin sen ajan metodein ja menetelmin, jotka katsottiin moderneiksi, ja sitten loppusijoitettiin johonkin sijoituspaikkaan yleensä valtion koulukotiin, ihan niin kuin huostaanotettuja lapsia. Kun niitä katsoo tarkemmin niitä poikien näitä materiaaleja, niin sitten huomaa, että ihan selkeästi yksiselitteisesti ne on monet näistä vanhempiensa ja ympäristönsä kaltoinkohtelemia turvattomuutta kokeneita lapsia, mutta joka tapauksessa heidän niin kuin sopeutumattomuutensa koettiin yhteiskunnallisesti haitalliseksi ja heidät sijoitettiin kasvatuslaitoksiin. Tämä koski myös niitä sotalapsitaustaisia nuoria, joilla sitten mun tulkinnan mukaan nämä erilaiset perheessä olevat ongelmat niin kuin yhdistyi vielä tähän problematiikkaan, että kun heidän pitää tulla uuteen ympäristöön monen vuoden jälkeen, niin se sitten aiheuttaa myös omanlaisia ongelmia, mitkä sitten tunnistettiin yleensä aika huonosti. Eli on niin kuin hyvä tietää, että vaikka usein tämä ulkomailla asuminen niin kuin huomioitiin näiden poikien käyttäytymisessä niin jonkinlaisena taustatekijänä, mutta ei juuri koskaan niin kuin sellaisena tärkeimpänä selittäjänä nuoren ongelmille. Eli useimmiten syyt pahantapaisuuteen löytyi epätavallisen herkästä persoonallisuudesta tai poikkeavasta psyykerakenteesta tai sitten painostavista perheoloista. Mutta just tätä niin kuin lähesuhteiden katkeamista tai siirtoa sieltä Ruotsista Suomeen ei niin kuin yleensä nähty ongelmana tai semmoisena selittäjänä. Esimerkiksi 4 vuotta Ruotsissa asunut Mikko, hänen uusi elämä biologisen perheensä kanssa oli alusta lähtien hyvin vaikeaa. Äidin kertomuksen mukaan poika oli kotiin saavuttuaan ollut hyvin itsepäinen, sanoi finska mamma paha ja uhkasi panna myrkkyä äidin ruokaan. Mikko oli myös uhkaillut äitiään isoveliään puukolla ja muulla kättä pidemmällä. Kaiken lisäksi kärsi unettomuudesta. Siirto kasvatuslaitokseen tuli ajankohtaiseksi koulussa ilmenneiden ongelmien vuoksi. Täysin ruotsinkielisenä Suomeen saapunut poika oli aluksi laitettu ehkä aika fiksusti ruotsinkieliseen kouluun, mutta sitten syystä tai toisesta hänet oli siirretty suomenkieliseen opinahjoon. Ja siellä sitten ongelmat oli kärjistynyt ihan totaalisesti eskaloitunut sitten. No sitten oli usein, että Järvilinnaan tuotujen poikien taustalla oli karkailua laitoksista, rötöstelyä, koulupinnausta ja kaikenlaista vaeltelua paikasta toiseen. Ja poikkeuksellisen paljon päävoimaa viranomaisille tunti 13-vuotias Urho, joka oli palannut vastentahtoisesti Suomeen asuttua ruotsalaisessa perheessä 5 vuotta. No poika aloitti suomalaisen elämäntaipalansa käytännössä irtolaisena, sillä hänen äitinsä oli työlaitoksessa ja kasvatusisäkin joutui vankilaan. Eli hän oli käytännössä niin kuin itsekseen eleli. No Järvilinnaan matkustamisen aikoihin Urholla oli taustallaan murtoja, varkauksia ja 12 karkausyritystä Ryttylän poikakodista. Yhden niistä hän oli toteuttanut klassisella tavalla 3. kerroksen ikkunasta lakanoista sidotulla köydellä. No kaiken huipuksi Urho oli 2 kertaa yrittänyt palata takaisin Ruotsiin, parempaan maailmaan. Ensimmäinen yritys oli päättynyt kiinni jäämiseen veturin katolta. Toisen kerran hän oli onnistunut pujahtamaan rajan yli pohjoisesta, asustellut Ruotsin puolella 5 vuotta. No oliko Urhoa sitten houkutellut ajatus Ruotsiin jääneestä 10-vuotiaasta siskosta? Siellä oli sisko. Vai oliko taustalla pikemminkin elämän täydellinen näköalattomuus ja juurettomuus, kun oma isäkin oli kuollut 1934. Jostain syystä Urho oli kuitenkin päättänyt palata Suomeen ja jäänyt kiinni. Ja sitten hän sen jälkeen joutui psykiatri Kaisa Lepon tutkimusten jälkeen takaisin Ryttylän poikakotiin. Vuonna 1948 häntä tutkittiin ja tarkkailtiin Järvilinnassa tulevan sijoituspaikkansa selvittämiseksi. Tulee mieleen, että olisi nyt jäänyt sinne Ruotsiin. Miksi hän päätti lähteä takaisin Suomeen?
eihän siellä ole ketään. No, tuli kuitenkin takaisin. No, Järvilinnan poikia koskevat asiakirjat kertoo selvää kieltään siitä, miten hurjiin elinoloihin monet sotalapsetkin joutuivat palattuaan. Sodan jälkeen valtion kasvatuslaitokseen sijoitettu Paavo kuvasi siirtolaiselämänsä vaiheita poikakodissa vuonna 1947. Hän oli oma kertomus siellä. Eli ensin talvisodan sytyttyä perhe oli joutunut evakkoon Kiiruvedelle, josta 8-vuotias Paavo ja hänen veljensä lähetettiin Ruotsiin talvella 1942. Ensimmäinen lastenkoti sijaitsi Gröntorpin kauppalassa. Siellä hoito oli Paavon mielestä hyvää. Hän kertoo, ei juuri mitään töitä, joskus puita kannettiin, vapaa-aikana pelattiin erilaisia pelejä, saatiin kulkea vapaasti kauppalassa, isäntä antoi rahaa niin paljon kuin vain tahtoi. Ja 12-vuotiaan rehvakkaissa muistikuvissa olot Gröntorpissa olivat sangen leppoisat. Tosin aika oli saattanut jo kullata muistoja tuossa kohtaa, kun tämä Paavo kertoi asioistaan suomalaisessa tai nuorisokodissa. No, Gröntorp sulkeutui, Paavo siirrettiin veljensä kanssa toiseen lastenkotiin Råbäckiin, mutta sieltä matka jatkui jo kuukauden kuluttua takaisin Suomeen Kainuuseen. Kainuussa oli lastenkoti, hoito oli Paavon mukaan hyvää, vaikka pojat joutuivatkin itse siivoamaan oman huoneensa toisin kuin Ruotsissa, jossa heidän huoneensa siivottiin hyvien hoitajien puolesta. Sitten kului jälleen muutama kuukausi. Nyt pojat vaelsivat sitten perheensä luokse Kittilään. Siellä he asettuivat asumaan suureen sementtitiilistä tehtyyn talliin, jonka seinät tarjosivat kyllä tuulen suojaa, mutta olivat pahan kerran jäässä. Seuraava evakkoasumus Rautalammilla. No, se oli Kittilän oloihin nähden oikea mukavuuslaitos, vahvasta tiilistä tehty mökki, jossa 6-henkinen perhe asui yhdessä huoneessa. Rautalammilla Paavo teki itselleen laudoista oman vuoteen uunin taakse. Vaikka mökki oli pojan mukaan tilava, oli isä jatkuvasti kiukkuinen, arvaamaton ja äksyluonteinen, kuten uusi äitipuolikin. Paavo kertoo, isä antoi usein selkään kovasti, se on eri kuin johtajan iskut, kepakolla tai narunpätkällä. Tämä johtaja viittaa nyt Järvilinnan johtajaan. No, Paavon kotiolot oli Suomessa siis monin tavoin rankat ja lastenkodit oli sitä vastoin tarkoitti jonkinlaista arjen ennakoitavuutta, mutta hurja matka hänelläkin oli taustallaan, kunnes hänet tuotiin Järvilinnaan ja sitten hän vapautuisi aikanaan valtion kasvatuslaitoksesta 18-vuotiaana. No niin, lopuksi näistä synkistä kuvista mä palaan vielä hetkeksi kirjan kokonaisuuteen. Mä oon tässä kirjassa siis halunnut painottaa ja tuoda esille tämän sotalapsi-ilmiön moninaisuutta ja koko tämän lastensiirtohankkeen moninaisia eri ulottuvuuksia ja seurauksia. Ja monipuolista tätä meidän koko käsitystä tästä ilmiöstä. Mä oon tehnyt sen fokusoimalla perheiden ja lasten kokemuksiin, mutta myös liittämällä tämän kirjan laajempaan eurooppalaiseen humanitaarisen politiikan kontekstiin, josta nyt en tässä juuri puhunut. Tämä kirja päättyy keskustelun sotalapsuuden muistamisesta, ristiriitaisista tunteista, joita siihen liittyy, mutta myös erilaisista positiivisista seurauksista. No, mä kerron esimerkiksi Suomi-Tanska-aktiivi Kirsti Salmesta, joka pääsi kirjautumaan tanskalaiseen voimistelukouluun lopulta 18-vuotiaana. Mä kerron myös Eija Hyvärisestä, joka asui lapsuudessaan 60-luvulla Ruotsiin adoptoidun enonsa Unton luona. Eli mä päädyin tavallaan siihen tilanteeseen, että tässä on paljon monenlaisia odottamattomiakin seurauksia ja kohtaloita, joita tämä niin kuin synnyttää, jotka jotenkin saattavat jopa kytkeytyä niin kuin myöhempään siirtolaisuuteen, Ruotsiin suuntautuneeseen siirtolaisuuteen. Ja tosiaan tutkittavaa riittää vielä paljon ihan tässä niin kuin sota-ajan kontekstissakin. Ja kuten Ossi Pärinilläkin tämä uusi tutkimus osoittaa, että eihän meillä tästä Norjasta ole ollut juuri mitään tietoa ennen tätä kirjaa. Että toivotan, että tulee uusia tutkimuksia ja inspiroidutaan lukemaan ja kirjoittamaan. Kiitos. Kiitos suuresti Tuomakselle tästä teoksesi sekä tämän aihepiirin laajemman kontekstin taustoittamisesta sekä näistä varsin koskettavistakin lasten kuvauksista. Otetaan nyt Ossille täältä vielä mikrofoni ja jatketaan sitten hänen kirjallaan ja otetaan sitten lopuksi kysymykset ja kommentit. No niin. Minun tutkimukseni käsittelee paljon rajatumpaa sekä ajallisesti että määrällisesti sotalapsihistoriassa. Ja
Tuomaksen kirjaan verrattuna, niin minun kirjani on enempi niin kuin tapahtumapainotteinen. Tuomas katsoo suuria linjoja ja sotalaisten kokemuksia. Ja minulla ei ole kovin montaa sotalaisten kertomusta tässä kirjassani johtuen siitä, että niitä ei yksinkertaisesti löytynyt, enkä ole myöskään löytänyt haastateltavia Norjassa olleita sotalapsia. Ehkä niitä jossain vielä on, mutta en tosiaan löytänyt. Ensimmäinen kysymykseni itselleni on, että mistä minä sain tämän idean tähän kirjaan. Ja se oli täydellinen sattuma. Voi sanoa, että minä en löytänyt tätä aihetta, vaan aihe löysi minut. Sain nimittäin sattumalta käsiini ruotsalaisen Vekko Journalin artikkeli vuodelta 1941, jossa kerrottiin, että ruotsalainen insinööri Gustav Knutsson oli hakenut Norjasta 258 suomalaislasta sen jälkeen, kun Saksa oli hyökännyt sinne 9. huhtikuuta 1940. Ja tämä herätti suurta ihmetystä sekä minussa että tuttavissani, että en minä ollut koskaan kuullutkaan, että Norjassa oli ollut sotalapsia. Ja eikä kukaan, joka tästä kirjasta sitten myöhemmin kuuli, niin ei myöskään ollut kuullut mitään heistä. Sitten rupesin hieman lukemaan kirjallisuutta ja selailemaan tutkimuksia, mitä sotalapsista on, ja totesin, että kaikissa toistetaan, että Norjaan vietiin 107 lasta ja äitiä. Kovin epämääräinen luku, jos ei edes tiedetä, että kuinka monta niistä oli äitejä. Ja huomasin vanhasta Hesarista, että heti Saksan hyökättyä oli tullut 3 bussillista lapsia, oli tuotu Oslosta heti Ruotsiin. 3 bussillista. Myöhemmin minulle sitten selvisi ja sain selville, että niissä busseissa oli 67 lasta. No 258 ja 67 lasta tekee jo 325. Ja kun lisäksi tiedetään, että sieltä palasi muitakin reittejä pitkin, niin eihän se 107 voi mitenkään pitää paikkaansa. Se on aivan liian pieni. Ja minun laskelmieni taas on arvio, koska ei näitä lapsia missään rekisteröity eikä tilastoitu siis sillä tavalla, että ketkä meni sitten lopulta Norjaan, niin sinne meni pelkästään Etelä-Norjaan noin 350-400 lasta. Ja toinen asia, mikä mä rupesin sitten ihmetyttämään, että miksi ei puhuta Pohjois-Norjassa olleista pakolaislapsista, jotka tuli myöskin Suomesta talvisodan aikana. Sinne tuli 3 kertaa enemmän lapsia kuin mitä Etelä-Norjaan. Ja minä lasken myöskin heidät sotalapsiksi sen takia, että perussyyhän oli sama. Neuvostoliiton hyökkäys Suomeen. Nämä, kun puhutaan sotalapsista, niin kaikki olivat myöskin sotapakolaisia minun näkökulmastani. Ja Pohjois-Norjaanhan nämä lapset tulivat sen takia, että heillä ei ollut enää muuta vaihtoehtoa, kun Neuvostoliitto hyökkäsi ja aloitti etenemisen Petsamon käsivarressa, niin sieltä oli pakko lähteä sitten osa laivoilla Liinahamarista ja osa sitten meni jään yli, Paatsion yli Norjan puolelle. Ja tosiaan niitä tuli sinne noin 900 kaiken kaikkiaan, mutta osa tuli saman tien takaisin junalla Narvikista ja Trondheimista. Sieltähän oli ihan vapaasti saatto tulla talvisodan alkuvaiheessa vielä takaisin. Eli sinne jäi pidemmäksi aikaa, siis vähintään yli kuukauden ajaksi noin 550 lasta, siis pelkästään Pohjois-Norjaan. Tämä on Norjan Punaisen Ristin tilaston tieto, että se on suhteellisen luotettava. Eli kaiken kaikkiaan Norjassa oli siis noin 850-900 suomalaista sotalasta. Se on vähän enemmän kuin 107. No miten nämä lapset sitten menivät Norjaan? Samaa reittiä kuin Ruotsiinkin jäävät sotalapset, lukuun ottamatta näitä Pohjois-Norjan Lapista tulleita lapsia. Tuomas tuossa viittasi organisaatio, joka tehtiin näitä lastensiirtoja varten. Huomattavaa siinä on se,
että Ruotsi oli se maa ja sen organisaatio nimeltään Central Finanshjälpen, joka välitti nämä Norjaan menevät lapset Ruotsin kautta. Ja he menivät sinne, heidät lähetettiin laivoilla Turusta ja sitten osa junalla Tornion kautta Haaparantaa, jossa täytyy sitten vaihtaa ruotsalaiseen junaan, koska siellä on erilainen raideleveys. Mutta tämä ruotsalaiset siis järjestivät ne junakuljetukset siellä Ruotsin puolella ja myöskin ottivat yhteyden sitten Osloon, jossa oli norjalaisten vastaava organisaatio nimeltään Norske Finlandshjälpen. Ja tämä Norske Finlandshjälpen oli ottanut vastaan niin yli 4000 norjalaisen perheen ilmoituksen, että he voivat ottaa lapsia hoidettavakseen, suomalaisia lapsia. Että jos monethan halusivat ottaa jopa 2 lasta, että se tarkoittaa, että noin jopa 5000 lapsen kapasiteetti olisi ollut käytettävissä. Mutta että loppujen lopuksi sinne ei tullut läheskään niin paljon lapsia. Norjalaiset oli hyvin, sitten nämä perheet, jotka eivät saaneet lapsia, niin olivat hyvin pettyneitä siitä, että eivät saaneet lopulta lasta. Osasyyhän oli siihen se, että talvisota loppui yllättävän nopeasti jo maaliskuussa 40. Ja sen jälkeen sitten kaikki lastensiirrot sinne, niin kuin Ruotsiinkin, niin pysähtyi täysin ja myös Norjaan. Mutta Norjassa on vielä sanottava, että Norjassa toisin kuin Ruotsissa ja Suomessa, niin Norjan Punainen Risti oli se pääorganisaatio, joka otti lapsia vastaan ja hoiti heidät ja majoitti väliaikaisesti, jos oli tarpeen, ja vei heidät sitten sijaisperheisiin. No sitten, millaista elämää oli lapsilla Norjassa? Voi sanoa, että se oli samanlaista kuin Ruotsissakin olleilla lapsilla. Ne perheet, jotka näitä lapsia ottivat, niin olivat tällaisia vähintäänkin keskiluokkaisia perheitä, joilla oli hyvä elintaso. Monet olivat jopa suorastaan yläluokkaisia perheitä. Ja monet olisivat myöskin halunneet ottaa näitä suomalaislapsia omakseen, eli adoptoida heidät. Mutta nämä järjestöt ilmoittivat sitten jyrkästi, että se ei käy, että heidät palautetaan Suomeen heti, kun sota loppuu ja piste. Kouluikäiset lapset pantiin kouluun ja monet näistä lapsista osasivat ruotsia jo mennessään. Tarkkaa tilastoa minulla ei ole, eikä sellaista varmaan pysty tekemään, että minkälaisista yhteiskuntaluokista tai perheistä nämä Suomesta lähtevät lapset oli. Mutta se tiedetään, että suuri osa heistä oli rannikkoseuduilta, Kotkan tienoilta, Helsingistä ja Turun tienoilta, jossa jo puhuttiin paljon ruotsia. Ja osa näistä perheistä oli kaksikielisiä. Siellä tämä ruotsin taito oli niin kuin hallussa jo alun perin. Ja lapsethan oppii kieliä aivan salaman nopeasti, niin kuin kaikki tietää. Ja se, että osasi ruotsia, niin siitä automaattisesti siirryttiin sitten käyttämään Norjaa. Se ei ollut mikään vaikeus tämä siirtyminen sitten käyttämään Norjaa. Ongelma oli ne lapset, jotka tuli sitten vasta maaliskuussa 40. Niin he ehtivät olla Norjassa vaan vähimmillään vaan vähän toista kuukautta, niin siinä ajassa ei kyllä oppinut kieltä, varsinkaan jos ei osannut ruotsia ennestään. Ja nämä kokemukset, mitä niissä tarinoissa, mitä minä sain kerättyä eri lähteistä, niin ne on voittopuolisesti niin kuin positiivisia, toisin kuin mitä Tuomaksella on paljon suurempi aineisto, niin totta kai siellä on niitä negatiivisiakin tarinoita. Mutta ne Norjassa olleet lapset, jotka sitten muistelivat siellä oloa, niin oli tosiaan niin ihan tyytyväisiä ja syntyi monia lämpimiä suhteita sitten näihin sijaisperheisiin ja niihin oltiin yhteydessä sitten vielä sodan jälkeenkin monessa tapauksessa. No sitten tässä kirjan otsikossa sanotaan, että vaarassa mennen ja tullen. Niin mitä tämä vaara sitten tarkoitti?
No mennessä ne kuljetukset tapahtuvat siis laivoilla Turusta Tukholmaan, junalla, Pohjanmaan rataa pitkin Tornioon, Haaparantaan ja siellä Petsamon Lapissa niin laivoilla. Osa laivoilla, osa kävelle jäätä pitkin. Se jäänylitys ei ollut mitenkään vaarallinen, mutta siellä Petsamon vuonolla, kun ne kalastusalukset, jotka pakattiin täyteen pakolaisia lapsineen, niin ne olivat vaarassa joutua venäläisten miinoihin siellä vuonon suulla tai sitten venäläisten kaappaamiksi. Venäläiset kaappasi useita kalastusaluksia sillä alueella. Mutta nämä pakolaislaivat, ne oli suomalaisia kalastusaluksia, sellaisia suuria avomeritroolareita, ja ne tietenkin lähtivät yöllä liikkeelle, niin venäläiset ei onneksi niitä havainnut. Ja ne lapset siellä sitten, samoin kuin ne jään yli tulleet lapset, niin hajotettiin sitten Norjan rannikkokaupunkeihin aina Trondheimiin saakka, koska niitä oli niin paljon, että ei mikään yksi kaupunki pystynyt ottamaan kerralla niin paljon niitä kuin niitä tuli. Ja toisekseen siksi, että norjalaiset ei halunneetkaan, että sinne Varangen alueelle jää suomalaisia lapsia, koska he julistivat sen alueen sotatoimialueeksi, koska he pelkäsivät, että Neuvostoliitto jatkaa hyökkäystään Suomesta niin sille puolelle. No junakuljetuksissa, tai palaan vielä näihin vesikuljetuksiin. Kun Turusta lähti laivoja kohti Tukholmaa, niin ne kulki tietysti myös yöllä, mutta siellä oli vaarana joutua torpedoiduksi tai ajaa venäläisten laskemiin miinoihin. Ja eräässä saattuessa maaliskuun alussa 40, tämä oli jo tammikuussa 40, jossa oli tällaisia lapsilaivakuljetuksia mukana, niin räjähti yksi saattoalus ja upposi. Siinä kuoli 25 merimiestä. Silloin luultiin, että venäläiset oli torpedolla osuneet siihen vartioalukseen. Mutta ilmeisesti sitten sodan jälkeen tutkittiin sitä hylkyä sukeltajille ja todettiin, että se oli oma syvyyspommi, joka oli räjähtänyt siellä laivan perässä ja hajottanut koko laivan. Että se oli oma moka. Sittenhän pian kun vesi Itämeri jäätyi, niin sittenhän venäläiset ei siellä pystyneet enää operoimaankaan. Ja sitä paitsi näitä kuljetuslaivoilla oli hyvin vaikea löytää, koska ne käyttivät semmoisia matalia reittejä. He eivät voineet tulla suorinta reittiä Tukholmaan. Mutta siellä oli sitten vaarana taas, että tulee pohjakosketus ja sellaisiakin tapahtui. Sitten näissä junakuljetuksissa ei periaatteessa olisi pitänyt olla mitään vaaraa, nekin kulki yöllä, eikä venäläiset pommittajat ilmeisesti uskaltaneet tai edes löytäneet näitä ratoja eikä rautatiesiltoja. Ja tätä Pohjanmaan rataa niin ei lainkaan pommitettu Pohjanmaan osalta eikä Oulun Tornion väliltä. Mutta maaliskuun alussa 1940 Helsingistä lähtenyt lapsijuna törmäsi toiseen junaan vähän ennen Tamperetta ja siinä kuoli 15 lasta plus joitakin vanhempia äitejä. Valtava onnettomuus, 15 lasta. Siitä vaiettiin tai se sensuroitiin sitä ei kerrottu lehdistössä lainkaan, mutta myöhemmin käytiin sitten oikeudenkäyntiä siitä, että äidit olivat tyytymättömiä siihen, että heille ei ollut kerrottu tästä matkan vaaroista. No, minkäpäs onnettomuudella voi sellaisia sattua, ja varsinkin sota-aikana. Eli nämä oli ne mennessä olleet vaarat. Sitten tullaan näihin ja tullen vaaroihin. Saksa hyökkäsi Norjaan 9. huhtikuuta 1940 ja silloin syntyi paniikki sekä Suomessa että Ruotsissa, koska nämä viranomaiset ja organisaatiot, jotka oli lähettänyt nämä lapset sinne, niin tajusivat, että he olivat lähettäneet lapset suden suuhun niin sanotusti. Ja varmasti tunnettiin jonkunlaista noloutta ja ehkä suorastaan
katumusta ja ehkä häpeääkin siitä, että näin oli tehty. Esimerkiksi Tanskaan, joka myös tuli miehitetyksi samaan aikaan, niin sinne suunniteltiin lähetettäväksi tuhansia lapsia lisää siinä vaiheessa, mutta sitten sodan takia se peruutui. Mutta Norjassa oli sitten nämä pelkästään Etelä-Norjassa ne noin 350-400 lasta, niin kuin sanoin, niin heidät piti sitten jotenkin saada takaisin äkkiä. Ja he joutuvat pommitukselle alttiiksi, koska Saksa siinä alkuvaiheessa niin pommitti kaupunkia aina siellä, missä Norjan kuningas kulki kohti pohjoista, niin jokaista niitä kaupunkia pommitettiin sitten sen takia, että olisi saatu Norja antautumaan, mutta eihän se sitten antautunut kokonaan koskaan. Suomessa tämän lähettävän organisaation nimi oli Pohjoismaisen avun Suomen keskus, ja sen pääsihteeri oli erittäin tarmokas henkilö, Suomen Pelastakaa lapset ry:n pääsihteeri aikaisemmalta ammatiltaan. Hän oli sattumalta Tukholmassa työmatkalla silloin, kun Saksa hyökkäsi. Ja hän lähti heti samana päivänä, lainasi auton ja ajoi Osloon. Tiet ja rautatiet ei vielä silloin ollut poikki, ne meni vasta sitten 2 päivän kuluttua poikki. Ja hän onnistui organisoimaan Oslossa niin 3 bussin saattuen ja laittamaan lehtiin ilmoituksen, että nyt voi lähteä lapset äiteineen takaisin Suomeen, että ilmoittautukaa lähetystöön ja bussit odottaa siellä. Näin lähti tosiaan 67 lasta ja noin 30 äitiä lähti tähän kuljetukseen. Paljon jäi vielä sinne. Monilla oli se tilanne, että eivät he pystyneet lähtemään noin äkkiä. Ja torstaina sitten 11. huhtikuuta tämä saattue lähti illansuussa kohti Göteborgia. He tulivat erään sillan läheisyyteen. Se joki oli Ågård-elva. Norjalaiset oli jo räjäyttänyt sen sillan ja siellä oli tällainen viivytysosasto siinä sillan. En ole ihan varma, oliko se sillan tällä puolella vai sen sillan takana, mutta joka tapauksessa he alkavat ampua tätä suomalaista saattuetta, jossa siis oli lapsia mukana. Etumainen bussi joutui luotien lävistämäksi ja sitä kohti heitettiin myöskin käsikranaatti, joka rikkoi sen etuoven. Mutta onneksi kukaan ei kuollut. 1 lapsi haavoittui, mutta ei ilmeisesti pahasti. Oli 12-vuotias tyttö, joka huolehti pienemmistä lapsista myöskin sen välikohtauksen jälkeen. No, ei saatu selvitettyä, että mistä tämä nyt johtui, eikä saatu yhteyttä norjalaisten ja tämän suomalaisen saattuen välille. Mutta bussit kääntyivät takaisin, onnistuttiin kääntämään kapealla tiellä. Sitten menivät Mossin kaupunkiin ja yöpyivät siellä kylmässä kaupungintalossa. Ja seuraavana päivänä sitten etsivät ja löysivät reitin Ruotsin puolelle Oslon koillispuolelta. Siellä ei ollut enää sitten suoranaista vaaraa, mutta he joutuivat ajamaan saksalaisen kolonan mukana kohti rajaa. Ja norjalaiset ei vielä ollut ehtinyt järjestää puolustustaan siellä. Ja sillä tavalla he pääsivät sitten rajalle ja Ruotsin puolelle. Sieltä sitten lapset vietiin vähitellen Tukholmaan ja sieltä sitten laivoilla takaisin Suomeen ja Turkuun. No tämä ei ollut ainut tapaus, kun norjalaiset ampu suomalaisia pakolaisia. Pari päivää myöhemmin lähti Trondheimista pakolaisjuna kohti Ruotsia. Ja Heekran linnoituksen luona siellä oli myöskin tällainen vartio-osasto, joka oli saanut käskyn pysäyttää kaikki Trondheimista tulevat junat. Oli jäänyt välittämättä tieto, että nyt tulee vielä ihan tavallinen vuorojuna, jossa on pakolaisia. Ja taas ammuttiin pakolaisia. Yksi suomalainen nainen, toisten lähteiden mukaan jopa 2, niin haavoittui aika vakavasti. Ja muitakin sitten haavoittui, mutta ei kukaan kuollut. No sitten tämä väärinkäsitys saatiin sitten selvitettyä ja juna pääsi jatkamaan matkaansa Norjan puolelle ja suomalaiset pakolaiset, joita oli 25 siinä junassa, ne oli niitä Petsamosta tulleita pakolaisia, niin pääsi sitten
takaisin Ruotsin puolelle. Että kyllähän tässä paluumatkassa oli sitten vaaroja yllin kyllin. Siellä Pohjois-Norjassa olleet lapset pääsi pääosin palaamaan ihan rauhanomaisesti, kun siellähän ei ollut taisteluita muualla kuin Narvikissa. Ja Narvikissa niin ei ollut kovin montaa suomalaislasta, mutta oli kuitenkin joitakin. Ja eräässä tapauksessa suomalaislapsen sijoitusperheen kotiin osui pommi. Ja tämä sijoitusperheen vanhemmat haavoittu ja se tyttö harhaili siellä sitten palavien talojen välissä täydessä shokissa. Hän ei, kun häntä puhuteltiin, hän ei osannut sanoa edes nimeään eikä tiedetty, että minkä maalainen hän edes on. Eräs kalastaja otti hänet sitten mukaansa ja vei vähän kauemmaksi Narvikista omaan kotiinsa. Ja siellä hän sitten eleli, kunnes sitten sattuman hänen sisarensa ja äitinsä oli toisessa paikassa Narvikin lähettyvillä sijoitettuna. Kunnes sitten sattumalta tämä pikkutyttö niin tapasi oman sisarensa erään toisen talon pihalla. Ja sillä tavalla äiti oli luullut, että se tyttö oli kuollut, mutta ei ollutkaan. Tässä tulee mieleen yksi hauska tarina, joka ei mitenkään liity näihin vaaroihin, mutta eräs poika, joka palasi Suomeen, niin hän oli juuri niin kuin Tuomas kertoi, että lapset halusivat antaa niin kuin siellä olostaan niin kuin paremman kuvan kuin ehkä mitä todellisuus oli, niin hän kertoi sitten, että hän oli ollut sijoitettuna linnassa. Ja hänellä oli joka päivä käytettävissä ratsuhevonen. No sitten vähän ajan kuluttua selvisi, että se ratsu oli keinuhevonen. Joo, tässä nämä vaarat siis oli. Mutta sitten tosiaan kesäkuuhun tai heinäkuuhun 1940 mennessä nämä kaikki lapset oli vähitellen palanneet sitten Suomeen, niin kuin myös Ruotsissa olleet lapset ja samoin Tanskassa olleet lapset. Ja jatkosodan aikana sitten Norjaan ei enää lähetettykään lapsia Saksan miehityksen takia, mutta Tanskaan lähetettiin myös samoin kuin Ruotsiin. Ja Tanskassahan tilanne oli vähän toisenlainen kuin Norjassa. Siellä Saksan miehitys oli paljon lempeämpi sen takia, että Tanskan hallitus ja kuningas oli suostunut yhteistyöhön saksalaisten kanssa, että heillä oli sellainen niin kuin jonkinasteinen autonomia siinä käytettävissä, eikä siellä ollut mitään taisteluita niin kuin Norjassa. Mutta sitten nämä lapset unohdettiin. Heistä ei jatkosodan aikana kirjoitettu mitään ja siinä oli sensuuri myöskin yhtenä tekijänä. Sensuuri kielsi kaiken negatiivisen kirjoittelun sotalapsista, koska sitäkin alkoi esiintyä sitten. Ihmeteltiin, että onko tämä nyt välttämätöntä lähettää lapsia pois, että eihän täällä nyt Suomessa niin huonot olot ole. Ja varsinkin talvisodan aikanahan ei ollut vielä nälänhätää. Ja siinä sodan alkuvaiheessa sotatilannekin näytti vielä ihan siedettävältä, kunnes sitten Neuvostoliitto sai aikaan suurhyökkäyksen sitten helmikuussa 1940. Sitten alkoi näyttää jo vähän pahemmalta. Mutta jatkosodan aikana heistä ei kirjoitettu juuri mitään, ja jos olisi kirjoitettu, niin silloinhan olisi jouduttu niin kuin viittaamaan siihen, että minkä takia heille siellä sitten tuli tukalat olot. Eli Saksan hyökkäyksen takia, ja kun Suomi oli Saksan kanssa kompuksessa, niin ei tietenkään saanut kirjoittaa mitään sellaista, että mikä olisi jollakin tavalla sitten vaarantanut suhteita Saksaan. Ja mä en oikein sitä niin kuin koskaan ymmärtänyt, minkä takia sitten jatkosodan jälkeenkin nämä Norjassa olleet lapset unohdettiin ja minkä takia he sitten jäi elämään tämmöisiä ihan vääriä lukuja siitä, että kuinka paljon heitä siellä oli.
ja tietysti siinä on yksi syy se, että he olivat siellä niin lyhyen aikaa. Pisimmillään he olivat vain puolisen vuotta, joulukuun alusta 39, niin heinäkuuhun 40 ja osa sitten vielä paljon lyhyemmän aikaa, että siitä niin kuin ei ehtinyt syntyä sellaisia tarinoita tai niin kuin kehityskaaria, joita olisi voinut kertoa. Ja nämä lapset ilmeisesti unohtivat osa itsekin, että he olivat olleet Norjassa. Ehkä joku saattoi luulla, että he olivat Ruotsissa, ainakin ne kaikkein pienimmät. Ja niin sitten heistä jäi niin kuin hyvin vähän tietoja tuleville tutkijoille näissä Tuomaksen mainitsemissa tutkimuksessakin Kavenilla ja Heikki Salmisella. Sielläkin on tämä väärä tieto 107 lapsesta, että hyvin vähän jäi tietoja ja nekin tiedot oli vääriä. Tähän voi niin kuin tiivistää tämän Norjan sotalasten historiaa. No ei kyllä oikeastaan tän enempää paljonkaan ole sanottavaa. Niin kuin sanottua, tämä on paljon suppeampi kirja kuin Tuomaksen kirja ja tällainen tapahtumapainotteinen. Mutta kun kustantaja edellytti, että täytyy vähintään 200 sivua saada täyteen, niin minä sitten tähän ympäsin sotahistoriaa sitten, mikä tietenkin varsinkin miehiä kiinnostaa, että siinä mielessä tämä jää jopa isänpäivän lahjaksi. No jos mä lopetan nyt tähän näin, niin voimme sitten siirtyä keskustelu- ja kysymysosioon.